Aina niin, onks muistanut mainita, että LP-koot videot on opittu päässä ja se, että tykkää semmosista niinku vitu pitkistä tubetuksista, niin mä oon ihan vitun aito GG-lepakkomies. Ei ku toi vai. Missä vitu sai natsit luoda? No, I'm telling you the truth. The truth of everything. It's the Matrix. Everything is green depending on the exposure of your mind. Look. Koska mä en tykkää semmosista niinku vitu pitkistä tubetuksista, niin mä oon ihan vitun aito GG-lepakkomies. Ei ku toi vai. Missä nyt on sä nähtit luoraa?